tässä taas. Uutisointi on aina jossain määrin nykyisin valtamedian taholta oman kuplan vahvistamista. Tiettyjä faktoja ja muita ne katsotaan ja ne, jotka ei sovi kuvaan, ne hylätään. Kunnes on lopulta pakko myöntää, että ehkä ei näin tapahdu. Tässä on nyt tämä brasilialaisten metsäpalot, mistä viime vuonna puhuttiin. Mäkin puhuin muutamassa vaiheessa, että ehkä ei ne olekaan ihan sillä tavalla, kun kuvitellaan. Ja nyt ollaan saatu vähän tietoa, että kun tutkittiin satelliittikuvaa ja muita vastaavia, niin että ne sopiikin siihen pitkän aikavälin niin kuin tilanteeseen. Että se oli vaan Brasiliassa sademetsää vain 1,7% enemmän pitkäaikaiseen vuotuisen keskiarvoon verrattuna. Eli ne katastrofit tai tahalliset palot tai muita, ne ei ollutkaan niin pahoja kuin arvioitiin. ESA, siis Euroopan avaruusjärjestö ymmärtääkseni, sanoi, että satelliittidata avulla saatiin selkeä riippumaton kuva pitkistä ajanjaksoista. Eli ei ollut niin paha. Vaikka olihan ne tietysti ikäviä, mutta tässä oli vähän tietyllä tavalla, onko siinä, että kun palosta syytettiin sen maan presidenttiä Jair Bolsonaroa, no oikeistolainen sinänsä kai, mutta jonkakaan väitettiin kannustamaan maatyöläisiä raivaamaan itselleen lisää maata sademetsistä, jotta Brasilian taloudellinen kehitys saataisiin vauhtiin. No, niin se oli kai sen tavoite tässä vaiheessa ja en tiedä onnistuuko miten. Ainakin erilaista talouspolitiikkaa yrittää. Toivon mukaan ei korruptoidu niin kuin edelliset presidentit sinänsä. Joo, mutta perusopetus tästä kaikesta oli se. Niin kuin sanoin, valtamedia otti vähän liian oman kuplansa mukaisen näkemyksen. Ajattelin, ilmastonmuutos, no jos se on niin paha kuin sanotaan, niin tässä tapauksessa se haukkasi pikkusen väärin. Ja korjausuutinen ei ollut kovin iso sinänsä. Eli tässä kannattaa, opimme sen, että kannattaa suhtautua tietyllä tavalla epäluulolla sinänsä. Ja uutiset sinänsä ne alkaa raportoida toisiaan ja vahvistaa sitä oman kuplan ja näkemyksen sitä entistä enemmän. Eli se luo sen sitten oikeasti sellaisen hienon kaikukammion tässä vaiheessa. Ja tämä Brasilian palot oli kai siinä oikeasti juttuna. Mähän puhuin, että niitähän muualla syttyi kansapaloja, mutta niistä ei niin hirmuisestikaan puhuttu sinänsä. Ja oikeasti mitä siinä Brasilialla muka on oikeasti tekellä, koska niillä on valtava potentiaali tuottaa maataloustuotteita sinänsä. Ehkä siinä on se taustalla siinä, että suomalaiset ei halua, että tulee kalliita kilpailijoita sinänsä. No, no mutta jos oikeasti olit ilmastonmuutoksesta huolissasi, tämä COVID-19-virus on nyt jo hoitaa sitä merkittävästi pois. Niin kuin oikeasti pistänyt Kiinan tehtaat niin kuin 25% pienemmäksi ja muita. Siellä Kiinassa nähdään jopa taivas niin kuin oikeasti savusumun sijasta. Eli se on ainakin hyvä sinänsä. Eli Brasilian metsäpalot ei ollut niin pahat kuin kuviteltiin. Eli valtamedia hyppäsi liian aikaisin tähän sinänsä, eikä tarkistanut faktoja tai odottanut sitä kovasti, mutta saatiin hyviä uutisia, hienoja jutun aiheita ja kai joissain tapauksissa tämä epäsuosittu tai en mä tiedä ulkomailla epäsuosittua presidenttiä pystyttiin haukkumaan. Niin, no, kai siinä on sellainen, kun jotkut vertais Bolsonaroa Trumpiin, niin Orismään pääsyndrooma tarttu sinänsä heti kun jotakuta verrataan Trumpiin, niin sitä voi kai hyökätä vähän vahvemmin sinänsä. Tässä tapauksessa media vähän ehkä lankesi tähän liian vahvasti sinänsä. Tässä kaikki.